Minulla on tämänkin kesän kokemusten nojalla mielessä kaksi asiaa, joissa minun mielestäni kehitys menee niin järkyttävällä tavalla vinoon, että niistä ei voi olla puhumatta. Ensinnäkin tarkoitan sitä, että ihmisten elämään tulee tuollainen pahanpäiväinen turhanpäiväisyyden ja humpuukin sävy, kun niin sanottu rehellinen kova työ, joka antaa työn iloa, katoaa kuvasta ja tilalle tulee jonnin joutavia keksimällä keksittyjä toimia ja ammatteja, kaiken karvaista kulttuuria, loputonta autolla ajelua edestakaisin pitkin maanteitä, turismia ja lekottelua, sivullisen ongelmia ja vapaa-ajan ongelmia. Täällä maaseudulla on yleisenä päivittelyn aiheena uusien jättiläisvirastojen perustaminen ja kaikenlaisten neuvojien, tutkijoiden, edustajien ja muiden salkkuherrojen paisuvat laumat. Mutta aivan epäjohdonmukaista on, että samat isännät ovat innokkaina hankkimassa leikkuupuimureita, metsätraktoreita ja kaikenlaisia härveleitä, joilla työ siirretään ihmisiltä koneille. Saattavatpa he vakavissaan puhua maatilakoon suurentamisestakin, niin kuin pahimmat maatalouspoliitikot konsanaan. Totta kai ihmisille silloin täytyy keksiä jotakin muuta puuhaa. Sijoittaa heidät vaikkapa tilastolliseen päätoimistoon tekemään laskelmia siitä, kuinka paljon maatalous- ja metsätyöväen luku on taas vuoden aikana vähentynyt, taikka hevoskanta laskenut ja leikkuupuimurien määrä lisääntynyt. Mutta ikinä minä en usko siihen, että maailma paranee siitä, että ihmiset istuvat konttoreissa ja toimistoissa tai käpsehtivät lukemattoman monissa öljyisissä, katkuisissa ja meluisissa huoltokorjaamoissa sen sijaan, että pistelisivät hangoilla viljaa seipäisiin elopellolla. Muista jonkun ajattelijan puhuneen vetypommista ja ohjuksista ja siitä ihmisen ominaisuudesta, ettei hän osaa eikä voi jättää käyttämättä mitään, mitä tekniikka on keksinyt, vaikka se olisi kuinka hirvittävää tahansa. Aivan samoin on kaiken koneistuksen laita. Todellinen viisaus ei varmasti ole insinööritaidossa, jonka kaikki hulluimmatkin tuotteet otetaan vastaan riemuiten ja ihaillen, vaan siinä, mitä koneita ja laitteita otetaan käyttöön ja mitä hylätään. Meidän täytyisi pian käsittää, että liiallinen rationalisointi on syvälle käyvää järjettömyyttä. Sähköhammasharja ja radiolla ohjattava puujuontotraktori metsässä ovat päättömyyksiä, joita ihmiskunta ei koskaan tarvitse. Tuo tuottavuuden ja tehokkuuden näkökulma on jollakin tavalla järkyttävän väärä ja epäinhimillinen tavoite kaikessa. Ei ole oikein, että 500 lihotussikaa kasvatetaan yhdessä hallissa ja ruokitaan tehdasvalmisteisella valmiilla ruualla sen sijaan, että talossa on oma joulupossunsa, jonka nimi on Osku. Ja nyt suunnitellaan puun runkojen kuljettamista tehtaalle suoraan metsästä karsimattomina taikka vain vähän karsittuina, jotta saataisiin lähes kaikki pihkanhajuisessa raikkaassa metsässä tehtävä työpanos pois ihmisiltä. Jollei näitä rikkiviisaita suunnittelijoita pikapuoliin saada suljetuksi tyrmään, niin meillä pian on maa, joka on omiaan vain vanhuksille, vaivaisille ja vätyksille. En minä vakavissani usko siihen, että suuri osa väestöstä voitaisiin kiinalaisen vanhan viisauden ohjenuoran mukaisesti sijoittaa pientiloille
puutarhoihin ja kalastajiksi ympäri maata. Mutta ainakin osalle terveitä nuoria ihmisiä on vielä jätettävä tilaisuus saada koetella Luojan antamia voimiaan heinäpellolla tai syysmyrskyjen kanssa verkkojadalla, järvenselällä tai merellä. Toinen sydäntä pakottava asia on se valtava rumuuden aalto, joka jatkuvasti vyöryy Suomen maisemien yli. Meillä kyllä julkisessa sanassa siunaillaan melko tavalla näitä kimmeltäviä aaltopeltikattoja kyläkuvaa häpäisemässä, näitä järvien saastumisia ja sorakuoppien ja koskaan päättymättömien tietöiden lohduttomia. Minä en malta tässä olla ihmettelemättä tätä pohjoismaista oikeustajua. Jos joku murtautuu vuorineuvoksen huvilaan ja vie osan tämän liioista kamppeista, hän tekee haittaa yhdelle henkilölle, jos sitäkään, ja saa vuosien kuritushuonetuomion. Mutta jos joku pystyttää kauhean näköisen tönön suuren selän ainoalle kauniille kallioluodolle, ehkäpä vielä turisti laivareitin pieleen, tai joku toinen saa päähänsä tehdä jonkin aivan tarpeettoman tieoikaisun, tai ojittaa maantien varren viimeisen puolen aarin suuruisen komean korpinotkon ja tuo siihen katerpillarinsa ja aikaansaa vuosikautisen raiskion. Hän ei saa sakon sakkoa, tuskin edes moitetta lamaantuneelta lähimmäisiltään, vaikka hän parhaassa tapauksessa saattaa pilata kymmenien tuhansien ihmisten mielenrauhan, lomatunnelman ja kesätunnelman. Meidän täytyy käsittää, että ympäristön kauneus on todellisen elintason kulmakivi. En usko, että ihmiselle voivat riittää aineellinen toimeentulo, paljon mainostetut hyvät ihmissuhteet tai yleensä mikään, jos hän joutuu jatkuvasti elämään metsäraiskijoiden, ojikkojen ja täpötäyteen huviloilla ahdettujen likavesirantojen keskellä. Hän voi ajautua itsemurhaan saakka, vaikka hänellä olisi 5 autoa, paljon ystäviä ja luottamustoimia, uskollinen vaimo ja liuta lihavia lapsia.